pero más. Buena, como se pido. Mate. Ah, pues snipers. No puedo. Ah, me dead shot, así. Enemy dropping into the AO. Siihen ylimmässä kerroksessa ainakaan kättä, olisiko katolla sitä? Katolla menee koko ajan. Domi tuohon, domi tuohon. Vielä kaksi äijä. Se on vitusti tää hunnia ja kaikki. Näköjään. Siivotkaa jatkat se. Mä tuun takas. Tosa on yks kaunis jäljellä. Oi vittu takana. Takana. Mm-hmm. Mikä sisällä? Mitä vittu? No finissa on nyt vaan tästä. Tuoli. Mennään, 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 mennään. Mennään. Mikä vittu? Tosa, aina kuitenkin keskenään. Osuus tuli. Mä vittu kun snaivat tiestä. Sä saat taas sniperista vai? Snippokat. Ei mulla sitä riistoa. Joo, ei oo merkkiä. Mä vedän ne puolet täältä kaikki. Hyppä sitä haidu. Ampu sisältä. Niin se. Ne vaan näe sisään tuo. Kräkki tuossa aidan siinä tolopan takana. Viimeinen tolopo sinne ovelle päin. Tuolla perälläkin on jo. Joo, tuli lisää sisälle sitä yllä. Joo. Toinen down. Yks lopetettu, yks down. Lopeta se toinen pieto nosto. Se on yläkerros, se on yläpuolella. Ja selvä vaan vastus. Ehkä. Karjala en tiedä saa höyrys. Ei, tos ulkona on. Kyllähän. Tulee tänne Post. Mulle. Tulee tänne mulle. Tos. Mä oon vaan kreitit ja tuu sinne. Joo. Vieläkin kuuluu askeliin. Sain yhden pois ainakin. Voi olla, että se on huono. Ei nää harttii tässä enää ketään. Is this here? No on tässä sniperiä tässä ylhäällä, jos... On joo. On joo. Se on vissiin sosa tornissa. En näe kyllä sitä. On siellä, on siellä. No, tää on. Se on just se snippokatäin. Vittu se tässä tapet. Ei tästä saa kulumaa sit. Mä nappaan uuaaven päälle tosta. Se pyytä aina. Mulla on tuolla panomillakin kaikki tuolla tuosta. Nyt taitaa muuten puskea täältä. Joo, vittu ne muuten. Pitäisikö vetää takaisin tuon biopalapsiin? Mennään. Tehän mennään sinne katolle muuten kaikki. Meidän kauttaan katolla on taisi olla jo. Ei se oli ilmassa. Ei. Joo. Joo, tässä piippas on hartit. Uus se on paitsi. Tuli vissiin kautta. Tämä jää. No, mä tippuin alas, pitää tulla takas ylös. Oho. Rannasta tulla. Se kattoo varjolla, pitää nyt kohdalla. Varjolla, varjolla katon. Kvätti, kvätti! Oi, oi. Mä en mä tiedä, että se on siin. Tuu siis on. Jää. Kyllä. Joo, se oli se slippoka. Just. Joo, se ei oo kuollu vielä. Mä en tiedä, mihin se meni down. Niin oikein. Tuolla menee revan.
Ihan suomalainen. Tiekin pissaa tossa kopista jossain, en tiedä missä se. No se on se meidän palon, se on se nipkaatti. Joo, se pitäis kuolla. Mä annoin sinne kyllä etsillä asunut, mutta en tiedä, eikä se enää selfie jossa. Ei, kun se tuli kuvaakista. Tai niinku kuolla. Nyt se kuuluu. Ja kolme ajaa vastaan. Täällähän oli silloin brokki ja osi. Lähden tuolla ala-ave. Lyhtystä alettu kiinni. Tuossakin tuli. Kräkkiiks. Yksi tuli tähän meidän alaan. Joo. Se on se viimeinen, mikä tuli. Kerroska kellari. Kellari. Easy win. Tää oli hyvä. Saatas loadouttikin otettua tosta keskeltä haettua. Hostile dropping toi. Yppäs tohon teidän viereeseen taloon. Katoo. Se on iso talo. Täällä on kaksi aijaa. Vittu kun oli demarikereja. Taas tuli. Kuuluu laskuvaria aina. Tää on surraha. Kova. Kakkurilla täytti. Joo, se jätä sen täällä on. Liilalla. Oi, sinisellä on kolme. Sinisellä on kolme. Isompi uhko se. Meni se kohdalla. Yksi downi, yksi crack. Downi. Tee. Yes, nätti TTV-tiin koitti. Okay, actual. Send recon. UAV entering the AO. This is here if you need. Kai sitä laattoja pääsee hakemaan. Selun jälkeen satseli siellä. Se on myös kaupan ympäristössä. Tuolta tullaan. Joo. Oli vittu, varo, se sniputtaa siihen kaupan. Tuolla se kato. Downi sieltä tarosta. Vähän poskaa. Toisella puolella talo meni ihan tuonne. Yksi juoksi tuolta pihaan. Palautin sinne kaksi. Snipperista heti. Joo. Aha. Ja katolla vai?
ei kun jostain tuolta mopo-möykkärin luolta. Joo, nortyistys on tuolla. Minun tuolla on loadia. Tuolta juoksi oikein. Aika vaan ottaa taas huomioon. Defense that recon. Send it over. Time's up. Objective fire. UAV entering the AO. Tää toi. Tää on. Etsin niitä bioa. Kyllä. Mulla on sit mitään riippu. Hyvä. Vaikka kun 30 panosta. No ei kai mitään väliä. Kyllä se paska. Teltoilla. Teltoilla. Gas inbound. Safe zone relocated. Enemy team is hunting you. Taas tretti. Nice. Ja sit mä en siinä jossain pelissä pystynyt ottaa tuonne äskeisessä pelissä bountyä enää. Osaa tulla. Hyppäsi katolle vissi. Hyvä. Nyt sille munari. Mulla. Onks sulla yhtä enää? 13. Joo, mä heitän tähän. Joo. Rääkki. Fils de pute, va! Tääkki. Se kato. Jossain tässä on. Olvi neljännäkki. Hyvä. Vittu kun tietäis missä on porukkaa, niin uskaltaanko mennä käymään kaupalla? Tuolla. Täällä on sattunut. Tuolla meni yks ajan. Tuolla on oranssimerkki. Joo. Sininen merkki. Tänne vaan suuri. Taaks mennyt. Sinisellä. Down. Häkki se liva. Kaupalle. Kaks vasta. Ne on tuolla sit josta... Tuolla. Yksi. Tuolla. Se on mun mielestä siellä merkillä. Joo, näin. Meni taloa tähän. Tää puolella. Hyppäs alas. Ja nyt niitä on kaks, nyt niitä on kaks taas. Rääti on sun hiukku. Tää on se yksi. Mennäkään niin helppo tuota. Ei se oo jossain kello, se on. Käy ostaa mut takas jos. Seinän läpi. Jako jää sinä luodin jäljet siinä. Ota siitä sanotaan.